No hei, just sulle. Nämä kaikki mun videot niin liittyvät tähän mun kirjoittamaan kirjaan. Läheisriippuvuus, vanhemmuus ja tunteet, kiusaaminen kuriin. Ja nimenomaan, jos nyt silleen lyhyesti sanois, niin pureudutaan siihen, että miten sukupolvilta toiselle yleensä jatkuvat nämä tietyt käyttäytymismallit. Ja jotka altistavat sitten mahdollisesti erilaisille riippuvuuksille. Miten määritellään riippuvuus, niin se on sitten taas toisen videon aihe. Mutta se voi tosiaan olla ihan minkälaista ihan riippuvuutta tahansa, työnarkomaniaa, tämmöistä perinteistä alkoholiriippuvuutta, huumeriippuvuutta, peliriippuvuutta. Näissä videoissa käsitellään myös, siinä kirjassahan ei käsitellä peliriippuvuutta, mutta näissä videoissa on myös se käsittelyn aiheena. Ja näin. Ja kiusaamisasiaa taas käsitellään siltä ajatusmallilta tai kantilta, että sinä et tulisi kiusatuksi tai sinä et olisi kiusaaja. Miten vanhemmat voi vaikuttaa siihen. Ja nyt on yksi tämmöinen aihe kuin vahvuudet. Opeta lapselle hänen vahvuudet. Ja no siinä kirjassa on tehtäviä ihan tätä varten sitten, mutta tässä ihan lyhyesti voisi sanoa nyt vaikka koulumaailmasta, niin mä tiedän, että meidän poikien esimerkiksi Jumppa-Maikka oli aivan siis todella tähtiainesta. Hän on saanut nyt tunnustuksenkin siitä työstä. Hänen yksi tärkeä arvonsa tai ajatuksensa oli, että hän halusi opettaa lapsille mahdollisimman monta erilaista urheilulajia ja saada niin kuin näin kokemuksia nuorille ja lapsille kaikista erilaisista myös harrastuksista, että sitten mahdollisesti joku niistä jäisi loppuelämäksi harrastukseksi tai parhaassa tapauksessa jopa saisi ammatin tästä harrastuksesta. Ja no sitten hänellä oli siellä punttiskerhoja, iltapäivisin siis punttiskerhoja, sitten puolen tunnin välitunnilla oli kaikenlaista aktiviteettia sitten sulkapallosta. No siellä oli pingispöytiä ynnä muuta tämmöistä. Eli no tämä oli tietysti myös tätä kiusaamisen ehkäisy ohjelmaa sitten siellä koulussa. Voidaan tosi paljon tehdä. Opettajakin voi tehdä ihan hirveästi asioita. Otetaan nyt esimerkiksi meidän keskimmäisen pojan, niin 6. luokan opettaja oli tosi perehtynyt tästä positiivisesta pedagogiikasta ja huomaa hyvästä, joka nimikin kertoo tosi paljon. No, yksi tehtävä esimerkiksi oli oppilailla, että tehtiin ryhmätöinä julisteet luokan seinälle. Yksi aihe oli toisen huomioon ottaminen ja siitä sitten, että mitä se tarkoittaa yleensä ja esimerkkejä siitä. No sitten käytiin ihan tämmöisiä niin sanotusti näytelmäjuttuja, sitten annettiin oppilaille eri rooleja liittyen tähän toisen huomioon ottamiseen. Ihan mielettömän tehokas keino. Sitten samalla tavalla käytiin muita tämmöisiä tärkeitä asioita, missä herää lapsen kyky katsoa vähän kauemmas
kuin itseensä. Ja no sama sitten kotona kuin koulussakin. Meillä yritin myös tutustuttaa poikani mahdollisimman moniin eri urheilulajeihin ja sitten puuhiin, niin kuin isän kanssa puuhasteluun, kaikenlaisten vaikka puutöiden tai korjauksien elektronisten laitteiden tai sitten uimisjuttuja ja pelleilyjä ja kaikenlaisia lumipuuhia ja puutarhahommia, kasvatuksia, tomaatin kasvattamista, rikkaruoheen repimistä ynnä muuta tämmöistä. Ja mulla on kanssa muutenkin hyvä möyriä muuten ja vastustuskyvyn kannalta. Ja sitten meillä pojat aloitti ensimmäisellä luokalla harrastukset vasta, että sitä ennen niin kuin puuhattiin tosi paljon lasten kanssa. Ja totta kai niin kuin voi laittaa aikaisemminkin harrastukseen, mutta mä en suosittelisi kauhean tunti per viikko ehkä maksimissaan. Lapsi on niin vähän aikaa pieni, että mä pitäisin ihan kotona sitten pääasiassa, mutta harrastuksista tosiaan niin joskus saattaa käydä niin, että se lapsen harrastus onkin vanhemman toive ja vanhemman semmoinen unelmaharrastus, mikä jäi ehkä kokematta. Tiedostaa, että se ei ole sellainen, ainakin jos sitten lapsi antaa jollakin tavalla tulla ilmi, että hän ei tykkääkään tästä harrastuksesta, niin sitten katsokaa hänelle uusi harrastus. Meilläkin no pojat harrasti salibändiä, sitten judoa, jalkapalloa, jonkun aikaa jääkiekkoakin. Partioon mä en heitä sitten saanut. Mä yritin houkutella, mutta ei ollut nyt mielenkiintoa siihen. Ja olikohan nyt muita sitten harrastuksia, ei tainnut olla. Mutta sitten kotona tehtiin sitten krikettiä, pelattiin ja meillä oli vieraita, niin tehtiin tämmöisiä urheilukilpailuja ja erilaisia lajeja siinä oli ja joukkueissa, 2 tai 3 joukkueissa kilpailtiin. Ja syntymäpäivistä tuli mieleen semmoinen asia, että no meillä on kerran ollut tämmöiset hoploppisynttärit tai tämmöiset vastaavat. Ja mä oon ollut aina sitä mieltä, että kotona saa ihan parhaimmat synttärit. Ja ihan helpolla saa. Joskus se jää siitä kiinni, että ei jaksa sitten sitä kotiin tuoda tätä lapsien paljoutta. Mutta no semmoinen tosi helppo leikki on, vaikka otetaan hattu. Ja se kulkee siinä, lapset on ympyrässä ja se hattu kulkee, kun musiikki soi. No mä soitin pianoa silloin ja niin kauan kun se soi se musiikki, niin se hattu kulkee. Ja sitten kun se musiikki loppuu, niin se kenellä hattu on, niin lähtee pois leikistä. Ja se voittaa, joka viimeiseksi jää. Se on todella hauska leikki. No yksi perinteinen on tietysti onginta. Että siellä voi olla joku aivan pieni juttu, ei tarvitse olla mikään iso, mutta se on se paras juttu siinä, se että saa tosiaan onkia. Mitäs muuta me ollaan? Sitten me ollaan piilosta ihan leikitty. Jos on ollut vähän vähemmän lapsia, niin hippaakin onnistuu hyviä. Meillä on talvella 2 lapsen synttärit, niin tammikuussa meillä tehtiin pihalle todella iso lumikasa. Lanattiin lumet aina siihen. Meillä oli Kukkulan kuningasta sitten siinä loppuvaiheessa. Ja kakkuna meillä on usein ollut jätskiä. Pojat on ihan tykännyt. Ollaan tehty siitä karkeista sitten ja jätskistä. Että helppo, ei tarvitse kakkuu tehdä välttämättä. Ja sitten sipsejä ja muuta. Että ei siinä oikeastaan muuta tarvii. Sitten semmoista ihan vapaata leikkiä on hyvä olla jonkun aikaa. Niin tulee ihan mahtavat synttärit. Sitten mulla on tässä tämmöinen lista vahvuuksista, mitä ei tullut ehkä ajatelleeksikaan, mitä
lasten kanssa voi ihan sit kun ne on vähän isompia jo tuossa 10-vuotiaita niin, ja siitä ylöspäin niin ihan kysyä, että mitkä, tiedostaako he, mitkä heillä voisi olla niin kuin heidän vahvuuksia. Ja sitten vanhemmat voi auttaa siinä ja sitten antaa näitä ehdotuksia. Mutta mulla on tässä 24 erilaista vahvuutta. Eli luovuus, uteliaisuus, kriittinen ajattelu ja arvostelukyky, oppimisen halu, viisaus, rohkeus, sisukkuus, rehellisyys, energisyys, rakkaus, myötätunto ja avuliaisuus, sosiaalinen älykkyys, ryhmätyökyky ja lojaalisuus, reiluus, johtamistaito, anteeksiantokyky ja armollisuus, vaatimattomuus, nöyryys, käytännön viisaus, itsekuri, kauneuden ja erinomaisuuden arvostus, kiitollisuus, optimismi, huumorintaju, uskonnollisuus ja hengellisyys. Ei näitä tule todellakaan aina ajatelleeksi ja yhä enemmän tuo työelämässäkin arvostetaan näitä vahvuuksia ja taitoja. Semmoista tässä tänään. Oikein mukavaa loppupäivää. Heippa!